Moris kaikki, tässä Ville. Viime vuonna Yle haastatteli miestä, joka menetti yli 70 000 € rahapeliautomaatteihin. Tämän perheisän pohjakokemus oli, kun poliisit haki hänet pois kauppakeskuksen peliautomaateilta, jossa hän oli pelannut jo toista viikkoa ilman kunnollisia yöunia. Ruokaa hän ei syönyt juurikaan ja kotonakin hän kävi vaan torkkumassa silloin, kun vaimo ja lapset ei ollut kotona ja talossa oli hiljasta. Yksi yksittäinen tapaus tämän kaverin elämässä oli, kun hän meni Sivaan hakemaan peruna ja jauhoja kakkupohjaa varten, ja hän palasikin kotiin vasta seuraavana aamuna 6:00, kun hän jäi koukkuun rahapeleihin. Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen mukaan suomalaisista 3% eli 124 000 on ongelmia pelaamisen kanssa. Ja vaikka ihmisellä pelaaminen ei yltyiskään ihan ongelmapelaamiseen tai peliriippuvuuteen asti, niin monella meistä on varmaan se kokemus, kun kulta, jaska tai tuplapotti vie mukanaan niin, että ajattelee, että kyllä mä vielä 1 € tohon koneeseen laitan. Se olo, että tää seuraava pyöräytys tai tää yksi lottorivi saattaa muuttaa mun elämän, saattaa olla aika koukuttava tunne. Mutta mistä tää oikeastaan johtuu? Minkä takia rahapelit koukuttaa? Tähän voi hakea vastausta monesta eri näkökulmasta. Ensimmäinen pointti liittyy ihmisen päätöksentekoon ja meidän ihmisten mielessä vaikuttaviin tällaisiin päätöksenteon vinoumiin, niin sanottiin kognitiivisiin vinoumiin. Katsokaas, me ihmiset ollaan lajina aika huonoja tekemään päätöksiä todennäköisyyksiin perustuen tai järkisyihin vedoten. Jos mietitään peruskolikkopelejä, niin niiden todennäköisyydet voittaa on aina vakiot ja ne ilmoitetaan täysin avoimesti vaikkapa Veikkauksen nettisivuilla. Veikkaus esimerkiksi ilmoittaa, että kultajaskan palautusprosentti on vähän reilu 90%. Tämä tarkoittaa sitä, että jos suomalaiset pelaa jotain tiettyä kultajaska-automaattia vaikkapa 1 000 000 €, niin 900 000 € niistä palautuu näille suomalaisille voittojen muodossa. Eli tämän palautusprosentin arviosta Veikkaus jää varmasti voitolle noin 10%. Nyt jos otetaan nämä kaikki suomalaiset ja verrataan niitä keskenään, niin joillakin yksittäisillä pelaajilla saattaa käydä semmoinen lykky, että ne voittaa ison rahasumman. Mutta jos sama ihminen pelaa vuoden aikana säännöllisesti samaa konetta, niin se palautusprosentti, mitä tämä henkilö saa takaisin niistä rahoista, on suunnilleen 90% luokkaa, eli ihminen jää melko varmasti tappiolle. No vaikka tämä tieto on avoimesti kaikkien saatavilla, niin se pieni mahdollisuus, että sieltä saattaa tulla voitto, saattaa olla tosi koukuttava, ja tämä liittyy tosiaan näihin päätöksenteon vinoumiin. Yksi tämmöinen kognitiivinen vinouma on nimeltään pelurin virhepäätelmä. Pelurin virhepäätelmä tarkoittaa ihmisen taipumusta nähdä säännönmukaisuutta satunnaisuudessa, eli päätellä, että vaikkapa edelliset pelikerrat jotenkin vaikuttaisi tuleviin pelikertoihin. Siis, jos esimerkiksi joku tietty rahakone on antanut vaikka 3 voittoa peräkkäin, niin ihminen saattaa ajatella, että okei, nyt se kone ei varmaan enää anna voittoja. Tai jos jostain koneesta ei ole pitkään aikaan 10 pyöritykseen voitettu mitään, niin ihminen saattaa ajatella, että okei, nyt siellä koneessa muhii tosi iso voitto ja nyt sillä kannattaa pelata. Tämä voi myös synnyttää tämmöisen voittoputkiajattelun ja ajatuksen siitä, että koska nyt mä oon niin monta kertaa voittanut, niin nyt mulla on joku putki päällä ja nyt mä tuun voittamaan. Todellisuudessa nämä kaikki on täyttä valhetta ja peräkkäiset pyöritykset ei vaikuta millään lailla toisiin, vaan jokainen pyöritys, jokainen kerta on aina erillinen satunnaistapahtuma. Toinen kognitiivinen vinoma, joka liittyy rahapelaamiseen, on tällainen, jota kutsutaan nimellä saatavuusheuristiikka. Tämä hienolta kuulostava sana tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että ihmisellä on taipumus painottaa omassa päätöksenteossa sellaista tietoa, joka on helposti saatavilla mielessä. Eli ajatellaan, että joku ihminen on vaikka justiin lukenut naisten lehdestä koskettavan kertomuksen jostain ihmisestä, joka on sairastunut ihosyöpää, sitten ihminen samana päivänä löytää jonkun epäilyttävän jutun omalta iholtaan, niin helposti saatavilla oleva tieto mielessä on se, että se saattaa olla ihosyöpä ja ihminen saattaa huolestua asiasta. Eli kun joku asia on tuoreena mielessä, niin se vaikuttaa ihmisen ajatteluun tosi vahvasti. Nyt tää näkyy rahapelaamisessa vaikkapa niin, että kun kioskien ikkunalla ilmoittaa, että täältä on voitettu iso rahasumma, tai kun lehdissä kerrotaan tarinoita voittajista, joiden elämä on muuttunut miljoonien takia, niin tällainen tieto on jatkuvasti helposti saatavilla ihmisten mielestä ja se vaikuttaa siihen, että me pelataan paljon todennäköisemmin. Toinen esimerkki on vaikkapa se, että isoissa kasinoissa kolikkopelit laitetaan lähelle toisiaan samaan tilaan niin, että jatkuvasti kuuluu voittojen ääniä ja kolikkojen kilinää ja se vaikuttaa siihen, että ihminen ajattelee, että okei, täällä voitetaan jatkuvasti, mun chanssit voittaa on hyvät. Eli tällainen jatkuvasti saatavilla oleva tieto voittamisesta vaikuttaa meidän käyttäytymiseen. Näiden ihmisen päätöksenteon vinoumien lisäksi on olemassa lukuisia muita syitä, joilla pelien koukutus
koukuttavuutta on perusteltu. Tällaisen antropologi Natasha Dow Schullin mukaan ihminen ei koukutu sen takia peleihin, että se voittaisi, vaan sen takia, että pelatessaan ihminen pääsee tietynlaiseen mielentilaan. Tuossa pelaamisen mielentilassa ihminen unohtaa kaikki arjen haasteet, kivut, ahdistuksen, rahan, ihmissuhteisiin, työhön liittyvät ongelmat ja keskittyy ainoastaan siihen pelaamiskokemukseen. Ja kun nykyään kolikkopelejä kasinolla voi pelata tosi pienillä panoksilla, niin toi pelaamisen mielentila säilyy ja se kokemus jatkuu pitkästi. Eli se on eräänlaista pakenemista muista ongelmista, muista haasteista. Toisaalta asiaa voi myös tarkastella sen valossa, että mitä ihmisen aivoissa oikeastaan tapahtuu silloin, kun me pelataan. Ja tätä on tutkittu tosi paljon. Näyttää esimerkiksi siltä, että epätasapaino tietyssä aivojen välittäjäaineessa saattaa liittyä ongelmapelaamiseen. Ongelmapelaajilla on esimerkiksi havaittu matalampia serotoniinitasoja, mikä voi johtaa siihen, että ihminen hakee enemmän, motivoituu enemmän hakemaan kokemuksia pelaamisesta. On myös havaittu muutoksia ongelmapelaajien aivojen dopamiiniradoissa, mikä saattaa liittyä tämmöisiin palkintoja riskihakuiseen toimintaan. Lisäksi ongelmapelaamiseen on huomattu liittyvän ihan konkreettisia muutoksia tietyissä aivojen alueissa. Yhdessä tutkimuksessa havaittiin korkeampaa aktiivisuutta aivojen etuotsalohkossa ja limbisessä järjestelmässä, niin sanotussa palkintojärjestelmässä, silloin kun ihminen pelasi rahalla verrattuna siihen, että ihminen sai vain esimerkiksi jotain tietokonepisteitä voitoista. Näyttää siis siltä, että erityisesti rahapalkinnot aktivoi vahvasti ihmisen aivoissa niitä alueita, jotka liittyy moniin muihinkin riippuvuuksiin. Tämä on vaan pintaraapaisu kaikkiin näihin aivotutkimukseen. Tuossa alhaalla on kuvauskentässä tämmöinen tutkimustiivistelmä, johon on vetty yhteen tosi monia tällaisia tutkimuksia, jos sua kiinnostaa se. Nyt tätä videota ei pidä ymmärtää väärin. Rahapelaaminen on ihan mukava viihteen muoto ja täytyy sanoa, että kyllä mä itsekin pelaan silloin tällöin lottorivejä tai laitan kolikkoja kolikkoautomaatteihin. Pelatessa kannattaisi kuitenkin pitää huolta siitä, että tunteet ja fiilis ei aja järjen ja kriittisen harkinnan ohi. Jos sua kiinnostaa enemmän ongelmapelaaminen tai jos haluat vaikka tehdä testin sun omasta pelaamiskäyttäytymisestä, niin tuossa alla on linkki Peluuri-sivuille, jossa tämmöisen testin voi tehdä ja siellä on myös paljon lisää infoa tästä aiheesta. Joka tapauksessa syy, minkä takia mä halusin puhua tästä aiheesta mun vlogissa on se, että tää on myös yksi sellainen mielenkiintoinen ihmisen käyttäytymisen muoto, jossa ihmisillä helposti tällaiset ei-järkevät syyt ohjaa ihmisen toimintaa ja käyttäytymistä, joka osoittaa sen, että me ihmiset ei aina olla kovin järkeviä meidän omissa päätöksissä ja meidän ajattelussamme. Minkälaisia kokemuksia sulla on pelaamisesta, ongelmapelaamisesta? Kommenttikentässä voit kertoa ja käydään keskustelua näistä aiheista. Mielellään osallistu myös siihen keskusteluun. Jos sä tykkäsit tästä videosta, tätä videota saa jakaa sun kavereille, voi painaa peukkua ylös ja tilaa mielellään mun kanava, niin saat aina infoa sitten mun uusista videoista, joita tulee nyt pääsääntöisesti joka viikko uusia. Kiitos oikein paljon, kun katsoit taas mun videon. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on morjes!